jollain tasolla. Oota sekunti. Joo, mä... No ei sitä varmaan, niinku voi lähteä niinku suosittelemaan. Nyt se pyörii, että me mennä vaan. Tälleen voidaan katsoa kädet vapaana tästä pyörittää menemään. Me voidaan kuvata tässä ja tehdä mitä me halutaan. Saako sun Lärvi muuten paistaa tuukis? Ei haittaa. Sen pitäisi nyt tallentaa nimittäin tässä tämän. Sitähän mä en tiedä ihan tarkkaan, että mihkä päin tämä näyttää. Pitäisiköhän munkin ottaa, että on niin hauska kuva. Ja sustan vaan sinut on ehkä tullut vähän jo semmonen niinku... Kyllä semmonen, että semmonen oikeesti, että kyllä niinku jengi... Aika monet kyllä niinku tunnistaa nimen. Joo, kyllä mä oon kans huomannut ihan saman, niin. Että aika moni tunnistaa. Se on ehkä... Mä oon itse sen valinnut sen oman tien niin. Ja... Niin se, se on vähän varkaa hiipunut tää tilanne kyllä oikeesti, mutta ei tää nyt mua ainakaan haittaa. Niin, jos ei se niinku... Jos ei se niinku itteensä häiritse, niin ihan siinä sitten. Itse asiassa mulle on ollut paljon hyötyä kyllä tosta. Joskin on ollut haittaakin, ei siinä mitään, niin. Mutta on ollut niinku hyötyäkin siitä, että on tullut lahjoituksia, on tullut vinkkejä siitä, että missä olisi jotain tavaraa tarjolla. Joo. Se, että en mä pysty kaikkea hakemaan. Mä haluaisin semmoisen organisoidun systeemin, että pystyisi kaikille halukkaille niin kuin sitä tavaraa myöskin välittää. Hei, mulla ei ole mitään pikakameraa. Sun pitää pysyä hetki paikallasi. Miksi? Mulla ei ole mitään noin hyvää kameraa. Voiko tuolta saisi pummattua noin stillikuvat, jos jonnekin? Vähän heilumatta. Taas heilu. Pysähdy nyt. Eikö sä osaa salamaa laittaa päälle? En mä halua salamaa. Miksi? Älä heilu. No vitsi. Siis nyt oot heilumatta. Tuku, mä oon niin hermostunut, että mua jännittää. Ei tarvii jännittää. Saatana, kun niin monta kameraa kuvaa. Nyt on kyllä. Tosta tuli hyvä kamera kesti. Niin monta kameraa vahtii. Ikä, niinku vittu, mulla on lähetykset päälle, niin tuossa on kamera, tuossa on kamera, tuolla on kamera. Joka paikassa. Jos mä satun menee pianoon soittaa, niin siellä on kamera, tuossa on kamera, mikä kuvaa tänne. Täällä on tää liikkuva yksikkö. Mun tekis mieli laittaa niitä vielä. Mikä liikkuva yksikkö? No tää, minkä pystyy ottaa niinku mukaan. Toi. Se on mulla himassa se liikkuva. Ei se, se ei toimi. Niin mä tiedän, että se on rikki tällä hetkellä. Mä haluaisin ton linkin. Jostain linkin kun löytäisin, niin mä laittaisin sen kyllä toimimaan. Niin, mutta ehkä tää nyt sit riittää, tää video nyt sitten. Kyllä se sen kuvas ja näin poispäin.